Tervehdys kaikki katsojat. Nyt lähdetään kohti seuraavaa projektia. Me tuli tossa viime kevättalvella maakaupan yhteydessä semmonen hankittiin lisää peltoa ja siinä keskellä on semmonen mettäsaareke. Ei kovin iso, mutta semmonen pikkunen läntti keskellä peltoa. Oli meininki näin, että ruvetaan siitä. Tulee yksi urakoitsija nipsuttaa vähän puuta pois ja energiahinnan ollessa kova parhaillaan, niin napsastaan tosiaan puut veke päältä ja tsiikaillaan, jos saataisiin tehty siitä vähän lisää peltoa. Siihen tulee aika pitkä sarka, jos se onnistuu ja eikä mitenkään kovin kivetöntä peltoa. Sen pitäisi olla aika helposti tehtävissä. Mut nyt lähdetään polkee urat sille ajokoneelle, mikä ajaa ne puut pois sieltä, jos sattuisi vielä jäätyä. Nyt on luvannut nyt on suojakeli ja ensi viikolla tulee taas pakkasta, niin voi olla, että saadaan aika hyvä NS-talvitie tehtyä. Eka murhe on paistaa tää mäki ylös, mullahan ei oo mitään nastoja tai ketjuja traktorista. Voi olla, että NS persliukuu tullaan kohta, mut kokeillaan. Jääpähän ainakin video muistoksi, kun tuun tästä kylkimyyryä Fergusonin kanssa alas. Tää on ollut ihan hyväs hiekas kyllä, mut oi vitsi, mikä se oli? Joku jäätävä hiekkakokkari, mikä ylitti ajoi. Tää on ihan hyväs hiekas, mut viime yön tuli semmoinen lumiriite päälle, niin, mut ei tää mitenkään pahasti liukassa on. Hyvin kiipeä ilman mitään. Nyt vaan kohti pellon lättiä. Se on vähän semmonen mörönpersen lohko ehkä, mutta niin pitkä se on ja ihan jos se fiksaa kuntoon, niin ihan näpsäkkä lohko, neliskanttinen ja mut tämä työmäärä taas, mutta mikäs siinä harrastellessa. Ja tällaista ollaan. Tästä ruvetaan työstää, tää on se meidän oma puoli, mikä on ollut riistapelto käytössä ja perus jollain LHP:nä ja mitä milloinkin. Ollut vähän ehkä mielenkiinnoton lohko, mutta tuo takan näkyvä kaistalle kun lähtee vekeen, niin tähän tulee semmonen joku 700 metrin peltoläntti ollessaan valmis ja se mikä hyvä, niin saadaan tästä kaivinkoneen kanssa nyt nipsuttua nääkin vekeen, koska näähän on täysin laittomat nää kaikki pengerpuut. Tää on 13 muistaakseni vedetty viimeksi nipsukouran läpitte ja kyllä puu vaan kasvaa, ei auta. No, ruvetaan vähän tamppailemaan ajouriin, jos saataisiin jäätymään. Tää on ihan lunki hommaa, vähän tallata ajokoneen valmiiksi polkuun. Pikkuinen hypyttää, mutta niin yllättävästi on lunta. Tossa paikoittaa varmaan 40 senttiä vielä. Mä ajattelin vähän sama homma kuin silloin, kun oli nukkuu siellä kuusen alla, niin ylläri oli aika suuri, kun lunta onkin näin paljon, vaikka on ollut plussakädy. Mut tästä tulee ihan helkkari hyvä. Mä oon näyttää taavaa vähän kuvaa. Tai kun tosta jäätyy, niin tulee 5/5 painoa ajokoneen. Voidaan hyppää seuraavaksi tsiikaa vähän tuohon metäpaalle. Mihin kohteeseen ollaan seuraavaksi menossa. Napsii puuta veke. Voidaan käydä vilkaiseen vielä tässä itse mettän puoleen vähän millaisesta puustosta on kyse. Tässä on tämmönen jonkunnäköinen kuusimettä päällä. Ja totta kai ojan reunoista ja hyvistä paikoista ihan jämeräkin kuusta. Reunoja kohti vähän menee uudemmaksi ja pienemmäksi. Ihan ok mettä, mutta niin mitä sitä ihminen ei lähtisi harrastelemaan tämmöistä palaa pelloksi? Oi vitsi, tää on liukas. Ton pellon, mikä aiemminkin oli meidän, niin sen vedet laskee tän läpi. Tässä on jäätävä tämmönen rajaoja tai piirioja. Tässä on vähän jokanäköistä puustoa. On jämerämpää puusta ja niin kuin sanoin, niin tonne reunaan se sitten rupeaa vähän pienenee. Niin funtsittiin tosiaan, että olisi saanut moottorisahankaa tän klapivärkiksi tai kuiduksi. Mutta koska siinä olisi tullut se ongelma vastaan, että nämä risut olisi kuitenkin jäänyt tänne. Ja jos on meininkin tehdä peltoa, niin se olisi aiheuttanut ongelmia. Et nyt kun vedetään giljotiinin kanssa tää puusta päältä pois, niin saadaan saman tien ne kaikki risut ja kaikki kasaan. Ja saadaan täys hinta kaikesta puutavarasta. Täytyy vaan jaakaa joku vaakakone ajamaan ne puut kasaan, että saadaan rahat pois kuleksimasta saman tien ja korjuumiehillä palkka tassuun. Jotain kankareja ollaan nypitty veke pellon päältä, mutta tällaista tehdään näin mittavassa määrässä lisää peltoa. Niin en ole ikinä ennen tehnyt, mutta ihan kiva päästä koittaa sekin. Jäätävä työmäärä tässä on. Että jos ollaan niinku rehellisiä, niin ehkä järkevin olisi tämmöinenkin raha, mikä tähän tulee menemään, niin sijoittaa vaan tonne ns. Parempien peltojen kunnostamiseen. Mutta tää on vähän tämmöistä kulttuurityötä. Tehdään maisemaa nätiksi ja lisää viljalaihoa kasvaa, tai ainakin rehulaihoa, en tiedä mitä tästä tulee, ei nyt ihan
2025 ei välttämättä ole tuotannossa, mutta pikkuhiljaa. Nyt on lähtenyt projekti onnistuneesti käyntiin, meidän pellon raivaus. Ja voi sanoa, että nyt tulee kuutioita. Ja vaikka kyllä hahmottiin, että kyllä paljon puuta varmaan on tässä. Tsiikatkaa kasoi. Tässä on 1 kaivinkoneura vasta auki. Ja yhden illan nipsuttelut käynnissä. Kaveri on tässä tekemässä, niin täytyy sanoa, että puumäärä yllätti ja kerrankin positiivisesti. Ja toinen juttu, mikä aiheuttaa positiivista ihmetystä, niin toi TKM:n giljotiinikoura. Siikatkaa puun koko, mitä täällä on napsittu poikki tässä eilen illalla, niin voi sanoa, että siinä on voimaa. Ei paikanda jäädä väliin, kun ruvetaan pusertamaan kiinni. Mutta ihan ollaan alkutekijöissään vielä. Toivottavasti homma jatkuu pian, tosta tulee konekuski paikalla pikkuhiljaa. Ja oli myös meininki, että ruvetaan koittaa semmoista pientä ensiharvennusalaa ihan testimielessä. Jos se onnistuu ja puuhinta on tää, niin tehdään ensiharvennusta on giljotiinikoneen kanssa myöskin. Mutta seuraavaksi tsikataan vähän yläilmoista, miltä näyttää. Sellaista. Tässä kohtaa, kun tunnelma on niinku raatteen tiellä, niinku taustalta näkyy, niin ehkä pikkusen alkaa hirvittää, että oliko tässäkin taas mitään järkeä, mutta nyt rupeaa olemaan puut pois päältä, ja jos tiedätte Varsinais-Suomessa hyviä kannonnyppiöitä, mitkä ostais kannot myös niinku oman käyttöönsä lämmikkeeksi, niin saa pistää koodiin. Meidän kantoa riittää. On iso ja pientä. Se on seuraava operaatio. Ei nyt heti perään, mutta tässä jossain kesän aikana toivottavasti kannot veks. Viime yön tuli semmonen joku 20 milliä vettä ja rupeaa vähän olemaan talvi ehkä ohitten, niin mä jäin tänne ihmettelee tuhoa ja hävitystä ja kiitos taas kun tsiikailit videon, pistä alhaalta kanavaa tilaukseen ja peukkuu ylös jos tykkäilet sisällöstä ja ensi video, morjesta!